Oletko koskaan miettinyt, että mihin oikeastaan perustuu se, että voimme käyttää kunnallisia lääkäripalveluita? Tai miksi terveydenhoito on aina toteutettava yhteisymmärryksessä sinun kanssasi? Olen Julia Lumijärvi ja työskentelen potilaan oikeuksien asiantuntijana Kuluttajaliitossa. Tervetuloa mukaan ensimmäiseen osaan Kuluttajaliiton videosarjasta Potilaan oikeudet ja perusoikeudet. Perustuslaki on kaiken lainsäädäntömme perusta, ja sen 19. pykälässä säädetään, että julkisen vallan on turvattava jokaiselle riittävät sosiaali- ja terveyspalvelut. Kunnilla on tämä järjestämisvastuu, mutta kunta voi olla esimerkiksi jäsenenä kuntayhtymässä, joka tuottaa sinulle nämä sosiaali- ja terveyspalvelut, tai ostaa palvelut yksityisiltä yrityksiltä. Mutta aina kunnan on huolehdittava siitä, että se järjestää sinulle laissa säädetyt palvelut. Perustuslain lisäksi meillä on paljon terveydenhuoltoa täsmentävää lainsäädäntöä, kuten potilaslaki ja terveydenhuoltolaki. Potilaslaissa säädetään, että sinulla on oikeus laadukkaaseen terveydenhoitoon. Terveydenhuoltolain perusteella sinä voit valita terveyskeskuksen, missä haluat, että hoito toteutetaan.